Terve vaan kaikille ja Meemuja ja Epic Face tällä kertaa. Kyllä, tehdään Epic Face koolla, muistakaa, Epic Face. Mm. Ja se on 7 minuuttia aikaa, eli 4.20 sekuntia. Eli se on aika hyvä niin kuin loppujen lopuksi niin kuin tää aika. Tom. Mut ei. Sitten tää on myös hyvä haaste, kun tähän tarvii tasan 4 blokkia. Niin, mut ei, no niin. Viisi. Niin. Tää? Viisi. Niin, mä tää oon. Eikohan? Joo, toi yksi puuttuu, joo, sori. Viisi. Niin, se on se yksi. Mut joka tapauksessa... Vois tehdä kultasen Epic Face, ihan on. Eiköhän aloita meidän kaikki omille paikoillemme. Jaa. Ja juu, eiköhän tässä sitten... Aloitetaan aika. N, Y, T, nyt! No niin. No niin, aika loppu. Oihan helvetti. Oho. Totta well noin, niin. Eli joo, mä olin tässä just valmistanut naamaa, mutta mä olin tekemään tommos niinku tyhmää lisäjuttua tuolla noin, mutta se ei onnistu näin kunnolla, mutta ei se mitä, se naama on kumminkin toiminnassa. What did I fucked up here? Toinen on pidempi. Voi helvetti. Mut joo, no niin, eiköhän sitten aloiteta kaatamaan seinä. Joo. Kyllä. Rippasin. Ai ripped. No niin. Oh, hetkinen, mitäs tässä on tapahtunut? No, miten mä... Eiköhän sitten... mennä ankaneika. Kyllä. Joo. Oh. Mä heti huomasin virheen. Mä yritin tehdä tässä suusta isommat, mut... näitten olisi pitänyt olla tälle. Mut joo, näissä nyt on tällaiset tyhmät kulmat. Mut joo, tässä on toi Epic Face. En mä tiedä mitä tässä sanoo, toi näyttää ihan okalta. Niin, se on Epic Face. Ja sitten jos katsoo tänne taaksepäin, mä tein sille silmällä. Ei ku aurinkolaset siis. Oho. Se on niinku ultra Epic Face. Kyllä, ultra ebin. Like a pause Epic Face starta. Kyllä. Mut joo, lol. Mm. Ja no sit tässä on tää mun. Saatan valmiiksi mun tii tylsän sen top hatinkin sille vielä. Hmm. Ei oo 2D niinku toi naama, mutta hei, on se jotain edes. Sentään sen top hatti. Ei siinä yks tai mitään muut oo, et mennään vai uusun sitten. Kyllä, ja täältä puolelta ei kannata katsoa, se on aika väärin nimittäin. On se täältäkin aika väärin. Ei se haittaa. Joo, ei siinä oikeastaan muuta. Vasen silmä, eikö oikea silmä on liian iso.
Ei näistä oikein mitään sanottavaa, kun tää on vaan meemu epin fase. Niin, tää on vaan se, mitä haluaisi, kun tää on vähän silleen... Se on vaan, että kenen versus tykkää niitä, niin se on aika lailla se. Mutta tota joo, niin katsojat saatte päättää, kenen versio on pojassa. Laittakaa lisää myös uusia haasteideoita tonne kommentteihin. Ja tota, ei se just mitään muuta oo, että mä oon Tapol. Ja mä oisin Aaron Ankka. Ja Blissi. Ja me opetaan nytte. Mere! Moro moro!